Otetaanko tosta vähän se? Mitäs mieltä te ootte? Juuri S-Marketista. S-Marketin taikaa. Katsotaan, saadaanko me tänne valoa. Mä haluaisin tän kuntoon kyllä. Syty. Oi, rakas lamppu. Näytä valoasi meille. Noin. Seuraavaksi heittelemme kalapuikkoja. Hei. Miksi sä sinne sen heitit? Häh? Odota. Istu. Peruuta. Hei. Peruuta. Susta tulee niin vitun hölmö, kun sä näet vähän ruokaa. Kattokaa nyt. Noniin. Hyvä. Noin. Se oli kalapuikko. Mihin sä menit? Ei kai me enää sitten heitellä. Vai heitelläänkö? Rontti. Oot sä vähän hömppä. Syö kalapuikko, syö. Aiku hyvää. Nami. Herkku. Ai jumalauta. Rontti. Makkara. Istu. Ota kiinni. Hyvä. Eiköhän me säästetä loput saatana tonne. Minneköhän tää laitetaan? Laitetaan se vaikka... Hulautetaan se tonne. Siellä pakkanen panee 20. Melkein. Mulla on täällä ongelma. Kansalaiset saatana. Toi kone tuolla on nyt tarkoitus, että mä tekisin siitä videoedittikoneen. Se on verkossa numero 2. Verkossa numero 2 on tällä hetkellä toi kone, tuolla on yksi kone ja tuossa yksi kone. Ja se on tämän nattipurkin takana. Tuossa on raaka internetti suoraan modemilta. Tuolta siis tulee tuonne suoraan piuha ja tuosta lähtee tuonne ja tuosta lähtee myös tuonne. Ja sit alakertaan lähtee, ei kun itse asiassa ei lähde mitään. Noin se menee. 16 polttorin kytkin vittu siinä saatana 3 porttia käytössä. Niin. Tuo verkko toimii hyvin palvelimelle. Siis kun tuolla on se palvelin. Se mikä verkkolevynä toimii. Ja myös FTPn. Niin tämän kautta kun mennään palvelimelle, mennään helvetin hitaasti. Mä en tiedä syytä. Pysyisköhän toi tossa? Tää on tällä hetkellä roikkuu tän yhden vitun johdon varassa ja tää on mun mielestä vähän epäilyttävää. Mä en tiedä mikä toi punainen johto meinaa on. Mutta osaatte sitten kertoa, että mistä toi saatana johtuu? Kertokaa helvetissä. Multa on nyt loppunut nimittäin noin. Siis toi kytkin on vaihdettu tuolta, juurikin tämä mikä roikkuu tässä, se on vaihdettu. Mä oon vaihtanut tohon saatanan SMC:hen, niin konkat tänään, ei ollut mitään apua. Sit mä oon kokeillut toista nattipurkkia, se oli kyllä D-linkki, no se on itse asiassa tossa, toi noin. Se teki ihan samaa. Se, että mulla kiertää periaatteessa nämä systeemit, niin tuossa netin kautta pyörähtämässä, mutta silti se pitäisi kulkea yhtä nopeasti kuin tuo, mitä mun internetnopeus on. Eli 40 sisään ja, tai mikä se liukumaväli nyt niissä nyt saatana onkaan. 30 oli tänään sisään ja 10 ulos.
sillä nopeudella pitäisi joka tapauksessa toimia homma. Mutta jos systeemi menee silleen, että yksi tavu saatana sekunnissa, niin mun mielestä jossain on hämärää. Mutta sitten taas jännä juttu on se, että internettiin pääsee ihan täydellä vauhdilla. Ei mitään ongelmaa. Mutta tonne alas palvelimelle, mikä on samassa internetyhteydessä, mutta eri IP:ssä. Kun mulle tulee edelleen modemilta, tulee suoraan tolle kytkimelle, että mä saan sieltä kaksi eri IP:tä käyttöön, toisen tonne ja toisen tonne. Ja niin kuin te näette, niin ilosta dataa menee. Niin pitäshän tän nyt perkele tuolta tonne toimia vittu sillä nopeudella, mikä mulla on netti, kun ne on kuitenkin eri IP:ssä. Kertokaa nyt vittu mulle, mistä vitusta mä lähden etsimään tota vikaa. Mä jo vituttaa tässä kohtaa tää homma. Oi kertokee, saatana. Kerro sinä. Kerro. Kuvastin, saatana. Kerro. Kerro nyt.